2 kappaletta keiloja, niin siinä kohtaa auto pitäisi olla jo poikittain. Sieltä lähtee Ossin suoritus hyvin, lähtee ajoissa. Ensimmäisenä ei ole clipping pointti, eli siinä kohtaa kuljettaja saa määrittää oman ajolinjansa sillä tavalla, että saat toisen mukaan clipping pointin kohdalleen. Ja siinä kohtaa autot pitäisi olla mahdollisimman nopea. Kova vauhti, eli tuolta me saadaan tutkalukemalla vauhti, mikä kuljettajalla siinä kohtaa on. Sitten haetaan tuomaritornin edestä 2 kappaletta ulkoclipping pointtia, siellä hyvin ulkoinen ajolinja, jonka jälkeen yhdellä vastaheitolla tuosta lähtösuoralta tuonne viimeiseen clipping pointtiin ja sitten tuossa puolessa välissä liikaa mutkaa arvostelu loppuu, koska näköyhteys katkeaa siinä kohtaa. Katsotaan täältä vähän mitä nopeutta saatiin. Ossi Mäkeläisellä oli tuossa clipping pointin kohdalla, eli siitä yleisöstä nähden 10 lippupiste. Siinä näkyy toi kartio, niin siinä kohtaa Ossin auto kulki 69 kilometriä tunnissa. Harjoitteluiden paras mitä saatiin nopeutta oli 85 kilometriä, eli siinä Ossilla jäi jatkolle parantamisen varaa.